Pohjois-Pohjanmaa ensinnäkin on elintarviketuotteiden näkökulmasta, niin me ollaan eräällä tavalla Suomi pienoiskoossa. Eli meiltä löytyy lähes kaikki se raaka-ainetarjonta, mitä elintarvikkeiden tuottamiseksi ja jalostamiseksi tarvitaan. Tuommoisia pienehköjä yrityksiä tässä koko maakunnassa niin on semmoinen 300 yritystä kaiken kaikkiaan. Suurin osa näistä toimii leipomoalalla ja sitten toiseksi suurin ryhmä on lihan ja lihanjalostukseen liittyvät yritykset. Ja kolmantena isona ryhmänä on sitten niin sanottu muut yritykset, joka sisältää sitten muun muassa luonnontuotteita, hunajaa, sieniä, makeisia, eli tämmöisiä pienempiä ryhmiä. Ei tietenkään voi unohtaa marjoja, vihanneksia, maitoa, kalaa, näitä kaikkia meiltä loppujen lopuksi löytyy. Aluetalouden vaikutus on esimerkiksi puhtaasti meidän maataloudessa noin 670 miljoonaa, ja elintarviketaloudessa yli 900 miljoonaa. Yksi erityinen vahvuus täällä on, että meillä on Suomen ainoa high-grade-alue, eli meidän siemenperunatuotantoalue, jota ei ole missään muualla. Pohjois-Pohjanmaan liitto, kun lähti tekemään elintarvikestrategiaa tälle maakunnalle, niin halusin nostaa nämä kolme teemaa esiin. Ensimmäisessä teemassa tätä turvallista ruokaa maailmalle, niin voidaan olla iloisia siitä, että joka päivä meidän pitää syödä, mutta se, että mitä me voimme tästä maakunnasta tuottaa maailmalle ja millä tavalla. Se tuo myöskin niitä asioita esiin, mitä elintarviketuotannossa pitää nostaa siinä arvoketjussa, mitä elintarviketuotanto ja teollisuusyritykset tuottaa. Ja tämä ICT-kytkeytyminen tähän alaan on merkittävää siinä, että me halutaan esimerkiksi logistiikkapuolta kehittää, me halutaan kehittää niin kuin tuotantoprosesseja ja me halutaan erityisesti kohdentaa toimenpiteitä ruoan tuotannon tuottamiseen ihan alusta asti sinne kuluttajan lautaselle. Tämä kansainvälisyysasia liittyy meillä esimerkiksi vahvasti meidän matkailuun. Se liittyy myöskin siihen kuljetukseen, logistiikkaan ja sitten se, että saadaan Suomi ruokamaana myöskin esille. Jopa niin, että me ollaan haluttu yritysten kanssa tehdä yhteistyötä siinä, että me saadaan näkyviin vaikkapa konkreettisesti ruokalistoille, että mistä tämä ruoka on tullut. Yritykset tarvitsevat erityisesti tuotantoprosesseihin helpotusta, jolloin vähenee se käsityön jälki. Ja sitä kautta, kun tuotantoprosesseja pystytään kehittämään teknologian avulla, niin se tuotannon läpimenoaikakin tehostuu. Täällä me pystytään tuottamaan ikään kuin pidempiä sarjoja. Sitten jäljitettävyyteen liittyy erityisesti tämä ruokaturvallisuus ja samoin sitten itse asiassa sen tuotteen seuranta alusta loppuun asti. Meillä on vahvoja toimijoita esimerkiksi painetun älyn suhteen, joka tarkoittaa esimerkiksi siihen, että me saadaan pakkauksiin painettua tarraa, jossa on paljon dataa. Ja tämä helpottaa esimerkiksi sen elintarvikkeen seurantaa, se voi helpottaa sen logistiikkasysteemiä. Nämä on niitä vahvuuksia, mitä meidän alueella ja me halutaan niihin tuotantoprosesseihin sekä kuljetuslogistiikkaprosesseihin viedä. Kokonaisuutena uskon, että meidän alueen elintarvikeyrityksillä on ihan hyvä tulevaisuus, kunhan luotetaan itseen, haetaan niitä verkostoitumiskumppaneita, katsotaan vähän miltä siellä naapurissa näyttää, katsotaan vähän miltä näyttää Euroopassa ja miltä näyttää Aasiassa ja minkälaisia tuotteita ja ratkaisuja muualla tehdään. Ja yritetään sieltä hakea myöskin sitten oppia ja benchmarkkausta tänne meidän omalle alueelle. Me ollaan Kinnusen mylly, ollaan perheyritys Utajärvellä, toimitaan jo kolmessa sukupolvessa. Meillä on jauhomylly, missä valmistetaan jauhotuotteita. Sitten meillä on rehutehas. Lisäksi meillä nyt on viime vuonna valmistunut tämmöinen upouusi puhaskauran mylly. Valmistetaan gluteenittomia kauratuotteita ja me on rakennettu se gluteeniton tuotantoketju sieltä pellolta asti sillä lailla, että pystytään varmistamaan se gluteenittomuus. Eli ostetaan pelkästään sopimusviljelijöiltä puhdaskauraa ja meidän myllyssä ei käsitellä mitään muuta viljaa kuin puhdaskauraa ja prosessi on siis varmistettu niin hyvin kuin se on mahdollista. Meillä pääasiassa näitä kauratuotteita myydään Eurooppaa, että se on ollut meidän semmoinen pääfokusalue, mihin ollaan tehty työtä. Kyselyjä tulee kyllä ihan siis ympäri
maailma, että tämä gluteeniton kaura on selvästi semmoinen kiinnostava tuote ihan siis melkein missä tahansa ja kaukaisin paikka, mihin meillä nyt on mennyt näitä kauratuotteita, niin on Australia. Eli kyllä meillä on tarkoitus jatkaa tätä meidän kansainvälistymistä ja toivotaan, että löydetään lisää uusia asiakkaita sekä Euroopasta että Euroopan ulkopuolelta. Jos sitä kansainvälistä miettii, niin se täytyy olla strateginen päätös ja siihen täytyy varata resursseja, että sitä ei pysty niin kuin yksi työntekijä vaan silleen vähän niin kuin sivutoimisena tekemään, että siihen täytyy kyllä oikeasti panostaa ja täytyy olla valmis niin kuin ihan fyysisesti lähteä sieltä toimistosta ulos tuonne maailmalle sitten tutkimaan sitä markkinaa ja verkostoitumaan ja löytämään niitä asiakkaita ja että sillä tavalla se lähtee sitten käyntiin. Kyllä meidän myllyn tuotantoprosessit on kaikki täysin automatisoituja. Ja tämä viime vuonna valmistunut puhdaskauramylly, niin siellä on kaikki uusin tekniikka, mitä on saatavilla, niin on käytössä. Sitä on käyty ihan Amerikasta asti ihmettelemässä. Jäljitettävyysasiat on elintarvikkeissa tärkeä asia, ne pitää olla kunnossa ja erityisesti gluteenittomissa tuotteissa. Kyllä järjestelmät on meillä rakennettu sillä lailla, että pystytään kertomaan, kenen viljelijä viljasta ne tuotteet on tehty. Maustea on Pyhänällä toimiva sopimusvalmistaja elintarvikkeille. On toiminut jo 48 vuotta, eli pitkä historia takana. Ja toimitaan tosiaan tämmöisten lähes nestemäisten tai juoksevien elintarvikkeiden parissa. Eli valmistetaan muun muassa ketsuppeja, sinappeja, majoneesia. Ja meitä on noin 90 henkilöä töissä tällä yrityksessä ja semmoinen reilu 19 miljoonaa on liikevaihto. Että vienti vastaa noin 20% suunnilleen siitä liikevaihdosta ja tavoitteena on jatkaa kasvua ja yrityksenä, mutta myöskin viennin kasvattamista. Että se on meillä semmoinen yksi iso tavoite. Sinne kansainvälistymispuolelle niin sehän on tärkeää luoda niitä suhteita ja tehdä markkinatutkimusta ja selvitystä sieltä. Sitten meillä on myöskin Aasian puolella on omaa kontaktia ja asiakkailta tulee ympäri Euroopan tulee kontakteja ja yhteydenottopyyntöjä, niin sieltä tulee tosi arvokasta tietoa myöskin niistä tuotteista ja markkinoista, mitä sinne kaivataan. Vinkkejä ja suosituksia on semmoinen, että tehkää taustatyöt kunnolla, eli sitä taustaselvitystä, vientiselvityksiä, mahdollisimman paljon sitä taustatyötä ennen kuin lähdetään. Mutta sitten on myöskin todella hyvä tämä tavallaan se sitoutuminen ja yhteistyö siellä oman maakunnan sisällä, mutta sitten ihan Suomen markkinoillakin, että tavallaan saa sen muiden yritysten taustatukea sieltä ja sieltä saa sitä tietoa, että se aikaisemmin joskus varmaan muinaisina aikoina ollut se, että minä itse teen enkä kysy keneltään muulta, niin ei ole enää ehkä niin toimiva ja pätevä, vaan se on nykyään enemmän siihen, että mitä enemmän pystytään tekemään yhdessä ja verkostoitua, niin se on tosi tärkeää. Ja taustatyön tekeminen, oma tuote kunnossa ja ne tiedot, mitä se vientikohdemaa, mitä vaatii siellä, niin ne kun selvittää, niin siinä on jo tosi hyvät lähtökohdat lähteä liikkeelle. Real Snacks, eli oikea sipsi, niin kuin me halutaan täällä kotoisesti sanoa, niin on Fodelia-konserniin kuuluva yritys, eli Fodeliahan on pörssinoterattu yhtiö. Ja me ollaan täällä Pyhännällä, tehdään paikallisista raaka-aineista perunasta ja kaurasta perunalastuja, kaurannaksuja ja sitten maissinaksuja, joita vielä toistaiseksi etelä-lähialueilla saadaan, mutta tehdään sekä kotimaan kaupalle vientiin että myös kaupan omilla merkeillä. Täällä Pyhännällä on vuodesta 1979 jo valmistettu perunalastuja, eli me jatkamme sitä perinnettä. Teemme näistä paikallisista lähialueen raaka-aineista perunalastuja ja sitten kaurannaksuja ja maissinaksuja. Meille tärkeitä asioita tässä erityisesti on tämä kotimaisuus ja sitä me halutaan pitää ja vaalia yllä, että meillä aina meidän raaka-aine on mahdollisimman pitkästi kotimaista. Meidän kehittämistoiveet on itse asiassa vastuullisuudessa ja ympäristöystävällisyydestä me pyrimme niin kuin siihen, että pakkaustarvikkeet on mahdollisimman pitkälti kierrätettäviä, pyritään vähentämään muovin määrää ja sitten pyritään tekemään ne vegaanisina ja sitten gluteenittomina ja niin, että nekin, joilla on jotain ruokarajoitteita, niin pystyisivät niistä nauttimaan. Meidän vienti suuntautuu tällä hetkellä pääosin Pohjoismaihin, eli me tehdään kaupan merkillä Ruotsiin ja myöskin Tanskaan tuotteita. Sitten me viedään oikea merkillä tuotteita
Venäjälle, Kazakstaniin, Japaniin, Etelä-Koreaan ja Keski-Euroopassa sitten on Virossa ja UK on ollut meille iso alue tässä viime aikoina. Että aika laajalti mä laskin yksin kappaletta 17 maahan viedä. Tavoitteena on se, että päästään niin kuin kasvattamaan viennin osuutta meidän liikevaihdosta 25% seuraavan 5 vuoden aikana. Ja toiveena on tietysti se, että pystyttäisiin tekemään tästä niin yhteistyötä myöskin paikallisten yritysten kanssa tai sitten muiden vientiä harjoittavien yritysten kanssa niin, että yksin ei tarvitse toimia. Että ollaan aktiivisia Business Finlandin kanssa ja Kauraklusterin kanssa muun muassa. Mun vinkki olisi, että rohkeasti heti vientiin, että ei tarvitse olla kotimaassa vielä mitenkään etabloitunut yritys. Että jos sinulla on joku sellainen erikoisuus, hyvä tuote, hyvä tarina, jota sä voit uskottavasti kertoa maailmalla, niin sä voit kasvaa siellä ja saada sieltä sen kasvun, kun kotimaassa voi olla kaupan ketjuihin pääseminen hankalaa. Rohkeasti eteenpäin, heti vientiin, kun sulla on sellainen tuote, mitä sä ajattelet voivasi viedä.